Mä kuljen luokses kaikkein pyhimpään, ja edessäsi rukouksessa painan pään. Olet kuullut kaikki rukoukseni, ja kädelläsi kuivat kyynelvirtani. Mun uskoani epäusko vainoa, silti armossasi rakkautesi suojan saan. Ristin puulla kaiken sovitit, ja selkäs taakse heitit kaikki syntini. Mä kaiken toivon lasken varasi, uskoen ilosi ja rauhasi. Ja tiedän, että olemasta lakkaisin, jos Jeesus nimesi mä kieltäisin. Totuudessa, rakkauden teoissa, tahdon ystäväni kohdata. Auta, ettei myrsky tulisustani häntä rinnaltani kaataisi. Mä kaiken toivon lasken varasi, uskoen ilosi ja rauhasi. Ja tiedän, että olemasta lakkaisin, jos Jeesus nimesi mä kieltäisin. Mä pyydän, Herra, anna luottamustasi. Tässä on mun koko uskoni. Ei vaihtelusta ole luonas varjoa, ylleni loista valo ristisi. Mä kaiken toivon lasken varasi, uskoen ilosi ja rauhasi. Ja tiedän, että olemasta lakkaisin, jos Jeesus nimesi mä kieltäisin. Siksi jalon nimes lausu ylleni. Hei. Tänä valtavan kauniina alkukesän päivänä me päätettiin tehdä tämä meidän pieni hartaushetki täällä ulkona. Ihanassa auringonpaisteessa. Tällä viikolla helatorstai on juuri vietetty ja monikaan meistä ei aina pysähdy ajattelemaan, että mitä tuo helatorstai meille merkitsee. Se on päivä, jolloin Jeesus astui ylös taivaaseen ja asettui isänsä oikealle puolelle istumaan. Mutta siitä huolimatta Jeesus on meidän keskellä ja miten ihmeessä se voi olla mahdollista. Sillä tavalla, että hän lähetti oman pyhän henkensä meihin jokaiseen uskovaan ja meidän keskelle niin, että meillä on jatkuva ja semmoinen päättymätön Jeesuksen läsnäolo meidän elämässä. Juuri ennen kuin Jeesus nousi taivaaseen opetuslastensa silmin nähden, niin hän antoi heille lähetyskäskyn, että evankeliumia on saarnattava kaikkialla maailmassa, alkaen Jerusalemista, tuosta pyhästä kaupungista, ja aina maan ääriin saakka. Mutta ennen kuin opetuslapset lähtivät liikkeelle, niin Jeesus kehotti heitä odottamaan, että he saavat pyhän hengen kasteen korkeuksista. Koska tuo pyhän hengen kaste oli antava heille voiman ja rohkeuden siihen työhön, johon Jeesus heidät oli lähettämässä. Ja niin nuo opetuslapset, sen ajan seuraajat, jotka olivat jotkut useamman vuoden ajan ja jotkut sitten lyhyemmän ajan, saaneet ihan fyysisesti seurata Jeesusta ja kuunnella ihan omin korvin ja silmin nähdä Jeesuksen opetusta. Niin he siirtyvät nyt sitten aikaan, jossa he eivät fyysisesti näe ja koe Jeesuksen jatkuvaa läsnäoloa. Ja ikään kuin tulivat siihen samaan aikaan ja tapaan olla uskossa, niin kuin me ollaan tänä päivänä. Ja Jeesushan siellä opetuksissaan mainitsi, että autuaita ovat he, jotka uskovat, vaikka eivät näe. Ja niin kuin me uskotaan tänä päivänä ja toteutetaan lähetyskäskyä, vaikka me ei olla silmin nähty Jeesusta eikä ihan näin fyysisin korvin kuunneltu itse hänen opetuksiaan. Silti me ollaan siinä tehtävässä, koska Pyhä Henki on antanut meille voiman ja rohkeuden siihen.
Ja niin nuo aikalaiset apostolit ja opetuslapset siirtyi tähän samankaltaiseen aikaan meidän kanssa ja jatkovat sitä Jeesuksen työtä, jonka he olivat saaneet perinnöksi ilman, että Jeesus fyysisesti vaelsi enää heidän keskellään. Ja niin he odottivat siellä yläsalissa sitten muutamien päivien ajan, kunnes helluntaina saivat kasteen korkeuksista ja täyttivät pyhällä hengellä ja tulivat varsin rohkeiksi julistamaan sitten evankeliumia. Alkoivat sieltä Jerusalemista ja jatkoivat sitten muihin kaupunkeihin ja isommille alueille. Ja niin sitten myöhemmin tapahtui myöskin Paulukselle, joka me myöhemmin tunnetaan sitten apostoli Paavalina. Hän oli silloin Jeesuksen vangitsemisen aikoihin ja silloin kun nuo opetuslapset alkoivat sitten julistaa evankeliumia Jeesuksen taivaaseen nousemisen jälkeen, niin hän oli oikein vainoamalla vainonnut tuota opetuslasten joukkoa ja kaikkia niitä, jotka palvelivat evankeliumia. Hän oli ajanut heitä takaa ja vanginnut ja tuonut tuomittavaksi ja piiskannut ja ottanut jopa hengiltä. Ja niin hänkin sitten sai sen ihmeellisen armon kokea, että kohtasi Jeesuksen niin sanotusti silmästä silmään omassa elämässään ja sai tehdä parannuksen ja kääntyä pahoista teoistaan ja alkaa seuraamaan Jeesusta aivan samalla tavalla niin kuin me. Ja ilman sitä voimaa ja rohkeutta, jonka Paavali sai pyhältä hengeltä, niin ilman sitä hän ei taatusti olisi uskaltanut ja rohkaistunut alkaa julistaa evankeliumia, koska hän oli itse ollut siellä pilkkaajien ja tuomitsijoiden joukossa. Ja niin se on meillekin tänä päivänä. Meitä myöskin pilkataan ihan oman ystäväpiiriin ja sukulaisten kesken. Monet meistä uskovista on saanut kuulla vähän herjaavia nimityksiä ja kyseenalaistamista uskomme vuoksi. Sen toivon ja luottamuksen vuoksi, joka me ollaan asetettu uskon alkajaan Jeesukseen Kristukseen. Meillä ei sillä tavalla ole niin kuin sen toisenlaisempi tämä sija kuin noille apostoleille ja opetuslapsille, jotka jatkoivat Jeesuksen työtä heti Jeesuksen kuoleman jälkeen. Mutta siinä on valtava toivo ja luottamus, kun luetaan esimerkiksi apostolien teoista, kuinka nuo opetuslapset tulivat rohkeiksi ja voimakkaiksi evankeliumissa ja lähtivät liikkeelle. Se rohkaisee myöskin meitä, kun me saadaan lukea, kuinka he erilaisissa vaarallisissakin tilanteissa ja kaiken vainon keskellä, kaiken tuomion keskellä, he lujasti pitivät kiinni Jeesuksen rististä, eivätkä väistyneet evankeliumin tieltä. Ja niin mekin saadaan tänä päivänä samassa toivossa ja rohkeudessa asettaa kaikki luottamus siihen, että Jeesus on meidän keskellä ja hän antaa meille voiman korkeudesta julistaa evankeliumia ja elää uskoamme todeksi myöskin silloin, kun meitä siitä pilkataan. Apostolien tekojen 26. luku kertoo jo siitä vaiheesta, kun Paavali oli aloittanut oman työnsä ja vaeltanut ja julistanut evankeliumia pakanakansojen keskellä. Ja tässä luvussa hän joutuu puolustautumaan niitä tuomitsijoita kohtaan, joita joukossa hän itse oli aikoinaan ollut. Ja ajattelin, että luetaan yhdessä noita muutamia jakeita tuosta luvusta. Apostolien teot 26. luku ja aloitan sieltä 4. jakeesta. Paavali tässä puolustautuu ja mainitsi, että kaikki juutalaiset tuntevat toki minun elämäni nuoruudesta saakka, koska olen alusta alkaen elänyt kansani keskuudessa Jerusalemissa. Paavali siis kertoo, että olen samaa kansaa. He tuntevat minut jo ennestään, jos vain tahtovat todistaa,
että minä uskontomme ankarimman lahkon mukaisesti olen elänyt fariseuksena. Paavali tässä niin kuin tuo esille sen oman lähtökohtansa. Uskontonsa ankarimman lahkon mukaan hän on elänyt fariseuksena ja ollut itse tuomitsemassa Jeesuksen nasaretilaisen opetuslasten joukkoa. Ja jatkaa tässä kuudennessa. Nyt seison tuomittavana sen tähden, että panen toivoni lupaukseen, jonka Jumala on antanut meidän isillemme. Sen lupauksen toteutumista toivovat meidän 12 heimoamme, kun ne palvelevat Jumalaa lakkaamatta yötä päivää. Tämän toivon vuoksi, kuningas, juutalaiset syyttävät minua. Ja sitten hän jatkaa. Miksi teistä on uskomatonta, että Jumala herättää kuolleet? Minäkin luulin, että minun tulee ankarasti vastustaa tuon Jeesuksen nasaretilaisen nimeä. Ja niin minä teinkin Jerusalemissa. Saatuani ylipapeilta valtuudet suljin monia pyhiä vankiloihin, ja kun heitä tapettiin, niin äänestin sen puolesta. Ja kaikkialla synagogissa minä usein yritin rankaisemalla pakottaa heidät pilkkaamaan Jeesusta. Menin niin pitkälle raivossani heitä vastaan, että vainosin heitä aina ulkomaiden kaupunkeihin asti. Ja näissä asioissa sitten matkustin Damaskokseen ylipappien antamin valtuuksin ja heidän suostumuksellaan. Eli hän vainosi opetuslasten joukkoa, niitä, jotka julistivat Jeesuksen nimeä, niitä, jotka uskoivat Jeesuksen Kristuksen olleen Jumalan poika ja olevan vapahtaja. Näillä asioilla Paulus itse oli matkalla Damaskoksen tiellä. Ja sitten hän kertoo. Ja silloin, keskellä päivää, kuningas, minä näin tiellä auringonpaistetta kirkkaamman valon leimahtavan taivaasta minun ja minun matkatoverieni ympärillä. Ja me kaikki kaaduimme maahan. Ja minä kuulin äänen sanovan minulle heprean kielellä, Saul, Saul, miksi vainoat minua? Työläs sinun on potkia pistimiä vastaan. Ja minä kysyin, Herra, kuka sinä olet? Ja Herra vastasi, minä olen Jeesus, jota sinä vainoat. Nouse ja seiso jaloillasi. Minä olen ilmestynyt sinulle sitä varten, että asettaisin sinut palvelijakseni ja sen todistajaksi, mitä olet nähnyt ja mitä olet vielä näkevä, kun ilmestyn sinulle. Me ihmiset, meillä on kaikilla erilainen historiamme ja elämäntarinamme ja aikamme ennen uskoon tuloamme. Se aika, mitä me ollaan eletty ennen kuin me ollaan kohattu Jeesus Kristus omana vapahtajana, on meille kaikille erilainen. Ehkäpä olet elänyt aika tasaisen elämän, jossa semmoisia syviä rotkoja ja suuria huippuja ei ole paljon ollut. Et elämäsi on ollut kutakuinkin semmoista tasaisen rauhallista arkea. Tai sitten sinun historiassa voi olla hyvinkin suuria kompuroimisia, epäonnistumisia. Jopa sen kaltaisia asioita, että ihmettelet, kuinka niistä voi anteeksiannon saada. Tämmöinen mies oli myöskin Saul, ennen kuin hän kohtasi henkilökohtaisella tasolla Jeesuksen. Ja kukaan meistä ihmisistä ei voi tulla Jeesuksen Kristuksen seuraajaksi ilman, että me henkilökohtaisella tavalla saadaan kohata oma Messiaamme. Siinä elämäntilanteessa, missä me sillä hetkellä ollaan. Jumala lähestyy meitä ja antaa meille kyvyn ja voiman uskoa todeksi se, että Jeesus Kristus on todella vapahtaja ja kuollut meidän puolesta ristillä. Ilman sitä henkilökohtaista kokemusta Jeesuksen kanssa meidän usko olisi uskontoa. Ja Jeesuksen seuraamisessa ei ole kysymys pinnallisesta uskonnosta tai joidenkin rituaalien suorittamisesta, vaan
hyvin henkilökohtaisella sydämen tasolla, niin kuin sydänlihas vasten Jeesuksen sydänlihasta, semmoisesta kohtaamisesta. Ja siinä kohtaamisessa tapahtuu muutos. Ja tämän testamentin Jeesus meille antoi, kun hän sanoi, että menkää kaikkien maailmaan ja julistakaa evankeliumia. Meidän ei tule julistaa pinnallista uskontoa. Jotakin uskontoa, jossa sääntöjen ja rituaalien noudattamisella päästäisiin tiellä eteenpäin taivasta kohti. Vaan meidän täytyy julistaa Jeesusta Kristusta henkilökohtaisena vapahtajana. Ja kun Jeesus Kristus tulee ihmisen luokse ja avaa hänen sydämensä tuntemaan itsensä, niin silloin tapahtuu niin kuin Saulille, että hän saa kaatua maahan ja ihmetellä, että kuka sinä olet. Jos ei fyysisesti kaaduta maahan, niin sydämen tasolla, siellä sydämessä syvällä, me kaadutaan maahan Jeesus kohatessamme. Ja saahan ihmetellä, miten minut kohtaa joku näin voimallinen, jolla valta on vapauttaa minut synneistä. Jeesus jatkaa tuota puhetta Paavalille. Siihen aikaan häntä kutsuttiin Sauliksi. Jae 17. Minä pelastan sinut oman kansasi ja pakanoiden käsistä, joiden luo minä sinut lähetän. Minä sinut lähetän avaamaan heidän silmänsä, että he kääntyisivät pimeydestä valoon ja saatanan vallasta Jumalan puoleen, ja uskon kautta minuun saisivat synnit anteeksi ja perintöosan pyhitettyjen joukossa. Eli Jeesus kertoo tässä Saulille jo siitä tulevasta tehtävästä, että sinä, minun entinen vainoaja, minun syyttäjäni, sinut minä lähetän pakanoiden keskelle julistamaan minusta, jotta sokeat kääntyisivät pimeydestä valoon ja saisivat synnit anteeksi. Eli tuo lähetyskäsky tuli hyvin todelliseksi Paavalille saman tien. Mikä se pimeydestä valoon kääntyminen sitten on? Meidän ihmisten alkusynti on Jumalasta erossaolo. Se me ollaan saatu ikään kuin ihmisen, lihallisena ihmisenä jo äidin ja isän perintönämme. Tämä ihmiskunnan synti olla erossa Jumalasta. Se alkujuuri synti, joka tuli sen vuoksi maailman ja ihmisten keskelle, että ihminen halusi ojentautua ylpeyden puuhun, tiedon puuhun kohti. Tulla ja ottaa itsellensä myöskin valtaa, ymmärrystä, kuvitella hallittavansa asioita. Ja tämän päivän ihmiskunta on jo aika kauas pois poikennut elävän Jumalan yhteydestä. Tämä ihmiskunta enempi ja enempi kuvittelee hallittavansa itse luomakuntaa, hallittavansa syntymää ja kuolemaa. Mutta niinhän se ei ole. Ja tuo ylpeys on se suurin synti, joka meitä painaa, kun me tullaan Jumalan luokse. Ja kun me nöyränä sydämessämme kaadutaan Jumalan eteen ja tullaan puhutelluiksi ja saahan puhutella Jeesusta, niin me siinä hetkessä saahan tehdä parannus siitä erossaolon synnistä. Toki me rikotaan häntä vastaan ja erehytään monin tavoin myöskin myöhemmin uskovana ollessamme, uskovana elämää eläessämme. Mutta se alkujuuri, se erossaolo elävästä Jumalasta, jonka yhteyteen meidät on luotu, se korjautuu Jeesuksen Kristuksen kanssa henkilökohtaisessa kohtaamisessa. Sen vuoksi minä juttelen tänä päivänä kameran tällä puolella, että Jeesus antoi meille lähetyskäskyn juuri ennen kuin nousi taivaaseen. Ja sen vuoksi kaikki uskovat, jotka evankeliumia vievät eteenpäin, tekevät sitä, että Jeesus puhuu heille niin kuin puhuu
Saulukselle, minä lähetän sinut pakanoiden keskelle. Me saadaan jakaa lahjaksi sitä, mikä me itse ollaan saatu lahjaksi Jumalalta. Ja me saadaan sitä tehdä siitä syystä, että meillä on Pyhän Hengen voima ja rohkeus. Se ei nouse meistä itsestämme, vaan se on lahjaa Jumalan taivaasta. Ja siitä samasta syystä, niin tämä viesti, kun kaikkien uskovien suusta lähtevä viesti, ne kulkee tuulen mukana niiden luoksi, jotka sen tarvitsevat kuulla. Rukoillaan vielä yhdessä meidän toivon Jumalaa. Kiitos Jeesus Kristus siitä, että kaikki meidän toivo saa olla siinä lujassa luottamuksessa, joka meillä uskossa on sinua ja sinun sanasi kohtaan. Kiitos Jeesus siitä, että sinun sanasi on elävä meidän keskellä. Sinun lähetyskäskysi on yhä elävä ja ajankohtainen meidän elämässä. Kiitos rakas taivaallinen Isä siitä, että sinun sanasi, sinun raamattusi on elävää sanaa ja ajankohtaista sanaa yhä tänä päivänä. Ja tälle kalliolle me saadaan perustaa kaikki toimintamme. Ja me rukoillaan, että me saadaan kohata ihmisiä kaikissa maissa, maailman ääriin saakka. Ja kertoa siitä rakkaudesta ja rakastavasta kohtaamisesta, joka me ollaan itse saatu lahjaksi sulta. Ja jakaa tätä lahjaa kaikille niille, jotka sen haluavat ottaa vastaan. Kiitos Jeesus, että annat meille rohkeutta ja voimaa sinun pyhässä hengessä tehdä tätä työtä. Siunaa kaikkia kuulijoita. Siunaa kaikkia ihmisiä Haaparannan ja Tornion alueella, Suomessa ja Ruotsissa ja kaikissa maailman maissa. Kiitos Jeesus, että me saadaan luottaa siihen lupaukseen, jonka sä annoit meille, että sinä olet meidän kanssa ja sinä tulet takaisin hakemaan omasi taivaan kotiin. Siinä on meidän toivomme ja luja luottamuksemme. Päiviemme päätökseen saakka. Aamen. Kiitos siitä, että olit meidän seurassa tänä päivänä ja jatketaan nautiskelua tästä ihanasta päivästä. Ja tavataan sitten taas ensi kerralla. Siunausta sun loppupäivää. Hei hei.